No niin, mitäs Reinolle kuuluu? Reinolle kuuluu ihan hyvää. Annekin on parantunut vakavasta sairaudesta. Joo. No se on hyvä. Mä viheltää yhden biisin tässä. Joo, se sopii ihan hyvin. No niin. Tää on mä oon aina tykännyt intiaaneista. Mikä Tää on se? intiaanen biisi. Tämmönen. Intiaanen biisi. Ei, pannaan kiinni, kun tähän tuli joku... Eikö? No joo. No joo. Entä kun minä näkisin tuon pään kaikki? Tuokaan päivän kaljani kaljan, kun pystyn vaan. Voitteko olisi panhuilu olisi Mullakin tää maailman niin suuri maa on Suomen maassa suurempaa kun ei oo nähty vaan. Olis panhuilu mulla olisi, mutta mun ystäväni istui sen paskaksi. Se on tuolla meidän tuttavan perseessä se. Ei, no- Ei vaan sitä saa pois. Miten sulla meni tuo päivä nyt tänään? Että onko se mennyt hyvin? Todella hieno päivä. Mä kävin Matti Mahkoselle kävin hakemassa viinaa, litraa viinaa ja 24 tölkkiä kaljaa ja Antako se yhtään hakijaisia? antoi kaljaa mulle, antoi rahaakin siitä vielä. Joo. Ja join sisuviinaakin join. Sitten minä Tuleeko krapula? ei oo krapulu nyt, ei mulla ollut krapulaa pitkään aikaa. No niin. Jatkuvasti ollut kännissä. Niin, no se on. Niin ei oo Se on melkein minkäänlaista vuoden rapulaa puolella. ollut. Sitä taas on yrittänyt itse välttää. Krapulaa. No, rapulan välttämistä tämä on ollut Reinutin elämässä. No kerropa tästä vielä elämästä. No niin, siellä voit jatkaa. Kun siinä on joku kumma tuommoinen, mietin mikä se on. Niin, Älä mua kuvaa enää. Tai se on sellainen, Saa tietenkin. vähän ihmissuhteet on mennyt vähän pieleen. Tai saa. Reino on ryypännyt vähän liikaa. No. Reino haluaisi lopettaa. Sulla on aikaa kertoa sun ihmissuhteista. Paljon sulla nuo itse asiassa? Sulla on minuutti aikaa puhua ihmissuhteista. Sitten sen jälkeen mun on puhelin täynnä. Joo. Minä rakastan sellaista tyttöä kuin Anne. Maria. Oma suku Heikkilä. Mä rakastan myös Eetu ja Ari-Pekka. He ovat minun poikani. Mä rakastan heidän äitiänsäkin. Oikeastaan olen ajatellut, että minä menen Tuulan luokse takaisin. Niin, siellä kävi Alataloa tänään. Joo, Mikon kanssa sovittiin, että niin tehdään se levy hänen 19 sekuntia. Tehdään 17. hänen luonaan se levy. No niin. Alkaa loppu 10 sekuntia. Joo. Vielä. Hellurei! Ja hellät tunteet. 2 sekuntia.